Luomme nyt ilmastodiagrammia. Olen koonnut tähän Bangkokin sademäärät ja keskilämpötilan. Ja kuukaudet olen lisännyt tähän numeroina. Aloitan valitsemalla alueen, missä on kuukaudet, lämpötila, sademäärä ja selosteet. Valitsen sen jälkeen kaavion ja pylväs ja viiva. Siirrän tämän ikkunan sivuun, jotta näen, millaiselta tämä näyttää. Se ei vielä näytä siltä, miltä pitäisi. Arvosarjat ovat tässä rivillä, eli muutan tämän ensimmäisen vaihtoehdon. Ja kerron myös, että ensimmäinen rivi, eli kuukaudet, sisältää otsikoita. Ja jo nyt tämä näyttää paljon paremmalta. Jos haluan tähän kaksi erilaista asteikkoa sen takia, että nämä arvot näkyisi vähän selvemmin, minun tulee luoda kaksi y-akselia. Ja se tehdään näin. Oikeaklikkauksella valitsen lisää akseleita. Ja tähän tulee toissijainen y-akseli. Tämän jälkeen valitsen lämpötila sarjan, oikeaklikkaan ja valitsen muotoile arvosarja. Ja tähän valitsen toissijaisen y-akselin. Tämä näyttää jo aika hyvältä, mutta haluan vielä muuttaa tämän viivan paksuutta. Jos haluan vielä selventää, voin lisätä näiden arvopisteiden otsikkoja.